Becker hallitsee nämä tilanteet ja italialaiskatsomo tupaten täynnä. Täällä on toista 100 000 ihmistä ja kiihkeää Ferrari-fania, tifosoja, jotka toivovat kaikkea hyvää Maranellon punaisille. Tässä Schumacher, kilpailua johtava kuljettaja, 2,1 sekuntia on ero Coulthardiin. Sitten hiljaa Alesi, viidentenä Berger, sitten kuudentena Barrichello, seitsemäs Mika Häkkinen. Kahden ja siellä pyörähtää Schumacher, ei vaan Herbert, se on Herbert. Herbert on tässä vaiheessa vasta 14 ja putoaa varmasti tuon tilanteen jälkeen vai putoaako? Katsokaa miten hallitusti se menee. Johnny Herbertillä on ollut paljon harjoitusta tällä viikonloppuna. Onhan se sentään vissiin 6.7. pyöräytys, jonka hän tekee. Ja nyt se tulee vielä kerran. Aika kovassa nopeudessa vielä, heti kun hän koski jarruun. Mutta siinä oli onnea mukana.